Tiesitkö, että valokuitu mahdollistaa nopean ja luotettavan nettiyhteyden? BLC Telecom on tuonut valokuidun saataville laajasti Itä-Suomen alueelle. Yhä useammalla perheellä ja yrityksellä on nyt mahdollisuus liittyä valokuituverkkoon ja nauttia verkosta saatavilla olevista palveluista nopeasti ja toimintavarmasti. BLC Telecom on 100% kotimainen yritys, jonka palveluilla on avainlippu. Kotimaisena toimijana meille on tärkeää edistää koko Itä-Suomen elinvoimaisuutta. Varmistamalla Itä-Suomen pysyminen ajan tasalla tietoliikenneyhteyksissä, haluamme tehdä alueesta houkuttelevamman paikan pysyvälle asumiselle ja yrittämiselle. Tarjoamme kaikki palvelut yhden luukun periaatteella, mikä tekee palveluiden hallinnasta vaivatonta ja mahdollistaa nopeat ratkaisut vikatilanteissa. Valokuidun avulla kaikki perheenjäsenet voivat käyttää eri palveluita yhtä aikaa ilman yhteyden pätkimistä. Valokuitu tuo kotisi tämän päivän tasalle ja voi jopa nostaa sen arvoa. Valokuitu on siis sijoitus tulevaisuuteen. Valitse valokuitu ja nauti soljuvasta arjesta.